Pass out someone. Mitä kertoo tämän skaffo? Vittu, jos täällä olisi, se olisi aika hyvä meillä. Tos, se on skaffos! Tää on mun takana yks. Tää tulee. Älä et varoitti sitä vasta. Mistä tapoit se? Se oikealla siinä vähän matkan päässä. Semmoinen tynnyrin takana. Tuolla tos tän talon ees siinä niinku entransella siellä on niin yksi tyyppi kuolee sulle kiveriin kypäreen vaikka mitä. Varo, siellä voi olla muitakin. Joo. Oh shit, oh shit, oh shit. Se sisällä on yksi tyyppi. Oh my god, juos tosta ulos just kun mä oon ihan vähän. Tuolla on yksi, tuolla on yksi. Ammu. Auton takana. Raatti. Eiku ei ollu. Take the shot! Take the shot! Tappaa! Sehän löytää joka paikassa. Se on vielä yksi ainakin. Take the shot! Missä se on? Saat takaa. Sait. Siellä saattaa olla vielä. Siellä on yksi vielä. Vittu, täällä on. Vasemmalla. Mihin sä tapoit sen? Siinä on yksi vielä mun edessä ihan suoraan tosta tyynyreen edessä. Varas on elossa vielä. Mä luottan tänne. Tääkin kaamat, sillä on hyvät kaamat. Siellä on vielä joku tyyppi. Onkohan se pelaa? Yritetään luuttaa näin ja lähdetään vaan sit vittuun saman tien täältä. Saako se sen äänä? Luotetaan nää bossit, jos lähetään vittu. Mä tynnyrin takana. Luotetaan. Mä oon tässä oikeella. Joo. Luotetaan jonkun näistä. Suojaa mä luotetaan ne. Toinen kultainen pistoli. Pitäisikö se melkein laittaa tänne superinventoriin? Näet saa hyvää kamaa näistä. Bitcoin! Laita konteineri. Eiks neljähän tarvii yhtä? Joo kai. Mulla on kolme. Joo, nyt vois. Let's get the fuck out of here. Mulla on kaastaan AK-tä jäämmä. Luuttaan tän yhden vielä. Oh my god! Mistä se on? Oh my... Se oli siinä mun edessä. Vajaa 10 metriä kun mä kuulen. Onks BMP? En mä tii, se oli maassa varmaan. Joo. Voi vittu! No mä tapoin. No mä sain se bitcoinin ja ton tota... Tää oli wordit, sä tuli millään kamoilla, kamaan. No joo. Mä sain se bitcoinin ja sen kultaisen aseen niinku vietyy perille annaks. Mä tapoin. Tuonne herkkujen herkut sieltä. Jep. Tää on liikaa kamaa, mä oon kantanut tai... No tämä on parhaat päällä. Eikö sulla ole yksi bitcoin? On mulla yksi bitcoin, joo. Voitis ostaa tämmönen superämmönelle. No joo. Se on hyvä sijoitus. Vituttaako jo reppu, voit antaa vielä enemmän. Joo.